Mä tuossa mietin, että onkohan tämä tuben tekeminen oikeasti se mun unelma-ammatti. Rupesinkin selaan nettiä jos sieltä löytyisi jotain varten otettavia vaihtoehtoja ainaiselle videon vääntämiselle. Tällä videolla mä esittelen kuusi äärimmäisen vaarallista ammattia. Mutta hei, ennen kuin mennään niihin hurjien ammatteihin, mä haluan kertoa teille jotain uutta, mitä mä oon suunnitellut. Mä oon nimittäin nyt päättänyt panostaa kunnolla mun YouTube-kanavan jäsenyyksiin ja tarjolla on kaksi tasoa. Ensimmäinen taso maksaa 499 kuukaudessa ja sisältää kulissien takana kuvattua ja henkilökohtaisempaa mat materiaalia, kuten millainen on mun perustyöpäivä, miten musta ylipäätänsä tuli tupetta ja viisi hyvää ja viisi huonoa asiaa tässä tupetyössä. Toinen taso maksaa 699 kuukaudessa ja sisältää tietysti noin aiemman tason edut sekä eksklusiivisia tietovideoita, kuten salaperäinen Pitkairnin saari, ja laskuvarjopalomiesten hurja ammatti. Jäsenille on totta kai luvassa lisää tämmöistä eksklusiivista sisältöä säännöllisesti. Mulla on aika paljon ideoita tulevaisuudelle. Lisäksi näihin jäsenyksiin kuuluu muitakin etuja, mutta tärkeintä on tietysti se, että sä saat jotain semmoista sisältöä, mitä ei mistään muualta näe. Mä itse tykkään tukea mun lemppärin sisällön tuottaja, koska mä tiedän, että se auttaa heitä jatkaan tekemään sitä, missä he todella on parhaimmillaan. Jos siis haluat tukea mun te tekemistä ja saada samalla paljon lisämatskua, niin tsekkaa linkki kuvauksessa. Liittyminen on helppoa ja homma voi perua milloin vaan. Ja hei, vaikka lisäsisältö onkin vaan jäsenille, mun YouTube-kanava ei muutu mitenkään. Videoita tulee tänne ihan samalla lailla kuin aikaisemminkin. Pommin purkaja, voiko mikään työ kuulostaa jännittävämmältä? Tässä työssä virheille ei todellakaan ole tilaa ja jokainen tehtävä voi olla se viimeinen. Pommin purkajan tehtävänä on siis purkaa räjähteitä, jotka voi olla peräisin sodan aikaisista taisteluista tai jostakin muista tämmöisistä epäilyttävistä esineistä. Yksi tällainen henkilö on Fala Hassan, joka työskentelee Irakissa purkamassa kotitekoisia IED-räjähteitä. Nämä improvisoidut räjähteet, joita ISIS kylvi ympäri maata, on edelleen suurin uhka siviileille ja Hassan purkaa niitä jopa 15 kappaletta päivässä. Hassanin duunit alkaa metallin paljastamen kanssa. Hänen tarkoitus on löytää maahan räjähteet, jotka voi pamahtaa pienimmästäkin kosketuksesta. Kun pommi on paikannettu, Hassan kiinnittää siihen narun, jonka avulla hän yrittää turvalliselta etäisyydeltä purkaa tämän pommin. IED-räjähteet koostuu tyypillisesti laukaisemasta akusta, pääpanoksesta ja kytkimenä toimivasta painelaudasta. Ne on tyypillisesti peitetty muovilla tai metallilla, joka räjähdyksessä muuttuu sitten vaarallisiksi sirpaleiksi. Vaikka pomminpurkajan tarkoitus on estää räjähdys, riski epäonnistumiselle on tietysti aina läsnä. Pomminpurkupuvut on suunniteltu suojaamaan sirpaleilta, mutta ne ei tarjoa täyttä suojaa itse tuolta räjähdykseltä tai paineallolta. Painealto voi aiheuttaa hengenvaarallisia vammoja, kuten keuhkojen vaurioitumisen, mikä tunnetaan nimellä blast lung tai härmäläisittäin räjähdyskeuhko. Joissakin maissa, kuten Irakissa, pommin purkajilla ei aina kuitenkaan ole varaa käyttää näitä pukuja, sillä tämän puvun hinta on muhkeet 20 000 dollaria. Hassan työskentelee ankarissa olosuhteissa, jossa lämpötila voi nousta jopa 45 celsiusasteeseen. Työ on tehtävä kiireellä, mutta toisaalta äärimmäisen tarkasti, sillä yksikin virhe voi olla määrimmäisen kohtalokas. Jostain mä luin, että pomminpurkajan palkka olisi noin 56 000 dollaria vuodessa, mikä ei ehkä kuitenkaan vastaa. Ainakaan mun mielestä tämän työn tätä aika suurta riskiä. Assan itse kertoo, että ansaitsee vain 1700 dollaria kuukaudessa, Tämä tosin on kolminkertainen palkka siihen verrattuna, mitä hän siis esimerkiksi opettajana. Hänen perheensä mukaan lukien vaimo ja kuusi lasta kantaa tietysti huolta hänen työstään. Hassan kuitenkin kokee, että hänen työnsä tekee Irakista turvallisemman paikan. Tuuliturbiiniteknikko, kuulostaako kivalta hommalta raikkaassa ulkoilmassa? No, homma ei ehkä ole ihan niin yksinkertainen. Näiden huipputeknisten tuulivoimaloiden huolto ja korjaus vaatii todellista rohkeutta, sillä työ tapahtuu usein todella korkealla. Nämä voimalat voi olla yli 100 metriä korkeita ja niiden huipulle kiipeäminen ei todellakaan sovi korkean paikan kammoisille. Tällainen mä en ennen ollut, mutta nyt kyllä rupesi jo vähän hirvittää, kun mä kurkistelin munkki kädessä alas pyynekin näkötornilta. Tuuliturbiiniteknikkojen suurin riski on tietysti se putoaminen. Valiat ja köysi on heidän ainoa turvansa korkealla työskennellessä ja jokainen askel on todellakin harkittava tarkkaan. Vaikka he käyttää turvavaljaita ja turbiini sammutetaan ton kiipeämisen ajaksi, niin muuntajat pysyy edelleen päällä, jotta valot säilyis. Vuonna 2012 raportoitiin 63 tuuliturbiiniteknikon kuolemaa ympäri maailmaa, ja syynä oli usein joko putoaminen tai turbiinin syttyminen tuleen. Kyllä, nämä turbiinit voi syttyä tuleen ja silloin pelastautuminen on lähes mahdotonta. Vuonna 2013 kaksi teknikkoa jäi jumiin palavaan tuuliturbiiniin. Toinen yritti paeta tulen läpi, mutta ei onnistunut. Toinen sitä odotti pelastushelikopteria, mutta savun takia pelastusta ei voitu suorittaa ajoissa. Lopulta hän joutui hyppäämään kuolemaansa. Eräs tällainen teknikko on So of Sardo, joka työskentelee Portugalissa on Generg nimiselle uusiutuvan energian yritykselle. So-of kiipeää satojen metrien korkeuteen tarkastamaan turbiinien kunnon. Ja vaikka dronet on helpottaneet osaa tätä hänen työtään, on yhä asioita, joita vain ihmisten kädet ja silmät voivat havaita. Esimerkiksi perinteisiä vasaroita käytetään turbiinin lapojen tarkistamiseen. Työntien ääni nimittäin paljastaa, onko lasikuitupinnan alla piileviä vaurioita. Turbinin huipulle kiipeinen vie noin 15 minuuttia ja vaatii noin 300 askeleen nousun. Tso ov kertoi, että yleensä pysähtyy kerran tai kahdesti lepäämään ja tarkistamaan samalla otteensa. Tuuliturbiiniteknikon työssä varusteet on elintärkeitä. Tsoov käyttää erityisiä sähköä johtamattomia saappaita ja nahkahansikkaita, jotka ei syty tuleen, jos hänen täytyy nopeasti laskeutua köydellä alas. on varmistaa aina huolellisesti, että kaikki turvallisuustoimenpiteet on tehty oikein ennen kiipeämistä. Silti jokainen sekunti korkealla on riski. Vaikka työ on vaarallista, tuuliturbiiniteknikot ansaitsevat noin 36 000 dollaria vuodessa, mikä on kuitenkin lähes kaksinkertainen Portugalin keskipalkkaa verrattuna. Mutta jos nyt ottaa huomioon työn riskit ja olosuhteet, niin mistään jättipalkasta ei tässäkään ammatissa voi puhua. Tämä on siinä mielessä tulevaisuuden ala, sillä uusiutuva energia on suunta, mihin ollaan menossa, ja lukuisat maat investoivatkin vahvasti tuulivoimaan. Tulivuoren tutkija, voiko jännittävämpää hommaa kuvitella, kun tutkia kuumia ja aktiivisia tulivuoria. No, tämäkin työ on kaikkea muuta kuin turvallista. Näiden jättiläisten ympärillä liikkuvat tutkijat ottaa joka päivä valtavia riskejä, kun he kerää tietoa purkauksista ja ennustaa sitten seuraavia. Yksi tunnetuimmista tapauksista on amerikkalainen tulivuoritutkija David A. Johnston, joka oli paikalla vuonna 1980, kun Mount St. Helens tulivuori purkautui Yhdysvalloissa. Johnston oli vain muutaman kilometrin päässä tulivuoresta ja hetki ennen purkausta hän raportoi tuosta omasta sijainnista ja tilanteestaan radiolla. Valitettavasti vain tunteja myöhemmin koko vuori räjähti ja Johnston menetti henkensä. Johnstonin tapaus ei ole kuitenkaan mitenkään ainutlaatuinen. Hänen ystävänsä Harry Clicken kohtasi saman kohtalon vuosia myöhemmin Japanissa tutkiessaan Mount Antsenia. Klikken menehtyi, kun massiivinen vulkaaninen pilvi nielaisi koko alueen. Tuli vuodesta tulikin mieleen oma reissu Kuotamalaan Mä osallistuin tuollon sellaiselle tulivuoriretkelle, retkelle, jossa kiivettiin aktiivisen tulivuoren rinteillä. Oli aika surrealistista hyppiä hitaasti etenevän laavavirran yli ja sen jälkeen grillailla siinä vahtokarkkeja. Tulivuori tai vulkanologit ei siis todellakaan pelkää kohdata kuolemaan vaaroja työssään. Heidän on usein mentävä aivan tulivuoren reunalle keräämään näitä näytteitä, mittaamaan lämpötilaa ja tarkkailemaan purkausten merkkejä. Toisinaan he joutuu jopa tutkiin purkaus tulivuoria paikan päällä, mikä kuulostaa kieltämättä aikamoiselta. Työ ei ole pelkästään vaarallista kuumuuden ja tulivuoren räjähdysten takia, vaan myös vulkaanisten kaasujen vuoksi. Kuumia höyryjä ja myrkyllisiä kaasuja, kuten rikkidioksidia, nousee jatkuvasti ilmaan, ja ilman asianmukaisia suojavarusteita nämä kaasut voi aiheuttaa hengenvaarallisia vammoja. No, palkka on ihan ok, 100 000 dollaria vuodessa. En tosin tiedä, voiko Suomessa kouluttautua tulivuoren tutkijaksi, mutta se on kuitenkin varma, että veroja joutuu noilla palkoilla jo maksamaan aika runsaasti. Itteni kyllä vähän viehättäisi sitä työ. Olisi hieno päästä tutkiin maapallon voimakkaimpia luonnonilmiöitä lähietäisyydeltä. Se muuten vielä tässä työssä pitää huomioida, että Aina pitää olla valmiina duuniin, tuli ei nimittäin odota. Linnunpesien kerääjä, ehkä yksi maailman erikoisimmista ja samalla vaarallisimmista ammateista. Lintujen pesiä varmaan tutkitaan ja keräillään monissakin paikoissa maapallolla, mutta nyt mä kiinnostuin yhdestä tietystä linnusta. Kyseessä on valkosalangaani, joka kuuluu kiitäjiin ja sitä tavataan Kaakkois-Aasian saaristossa. Tää lintu kasvaa noin 12 senttimetriä pitkäksi ja sen ulkonäkö vaihtelee hieman alalaista riippuen, mutta yleensä tuolla lailla on tummanruskeet siivet ja pyrstö. No, linnun pesien kerääjä keskittyy luonnollisesti pesien keräämiseen. Valkosalangaanin tapauksessa nämä pesät, jotka on muuten tehty pääasiassa linnun syljestä, sijaitsee myrkillä ja liukkailla kalkkikivikallioilla jopa 100 metrin korkeudessa. Näistä pesistä valmistetaan maailman tunnettua lintupesäkeittoa, joka on kakkosaasian lisäksi Kiinassa hyvin arvostettu herkku. Yksi pesä voi olla jopa 2900 dollarin arvoinen. Sylki antaa tälle keitolle sen ainutlaatuisen hyytelemäisen ja kumimaisen koostumuksen kuulostaa muuten aika merkulliselta. Yksi tällainen pesien kerääjä on Alvin, joka on perheensä kanssa kerännyt pesiä sukupolvien ajan Filippiineillä. Alvinin työ on hengenvaarallista, sillä pesät sijaitsee näissä korkeissa kallioluolissa, joissa kiivetään ilman kunnollisia turvavarusteita. Hän ja hänen kollegansa valmistaa bambusta tikkaat ja sitoo ne köydellä yhteen ennen kiipeämistä joka muuten tapahtuu paljain käsin ja jaloin. Jälleen kerran pahin riski on putoaminen, sillä yksikin väärä askel voi koitua kohtaloksi. Herra Alvinkin on saanut osansa läheltä piti tilanteesta, kun hän on menettänyt tasapainonsa liukkailla kivillä. Oman haasteensa tähän hommaan tuo se, että nämä pesät sijaitsee usein kaukaisilla saarilla, Apua ei siis ole heti saatavilla, jos jotain sattuu. Alvin käyttää tämmöistä vesisuihkupulloa irrottaakseen pesät hellävaraisesti kalliosta. Homma pitää suorittaa todella tarkasti, jotta pesän arvokas rakenne ei vahingoitu. Kerätyt pesät puhdistetaan huolellisesti ja ne myydään sitten läheiselle kaupungille. Tän jälkeen nämä pesät päätyy sitten kansainvälisille markkinoille tämän herkullisen keiton raaka-aineeksi. Ilmeisesti tässä hommassa toi palkka muodostuu yksinkertaisesti siitä, kuinka monta pesää onnistuu keräämään. Duunissa voi siis painaa hommia oikein urakalla. Kakkosasiasta tuli mieleen, että on lähdössä Taimaaseen mun tyttäreni kanssa ensi talvena. Mennään Kohsamuin saarelle. Täytyy tsekata, jos tätä keittoa olisi siellä tarjolla. Jos joku muuten on käynyt tuolla saarella, niin kokemuksien vinkkejä otetaan vastaan. Itelle Kopangaani ja Ko Tao on jo entuudestaan tuttuja, mutta Samuilla en ole aikaisemmin vieraillut. Seuraavassakin duunissa päästään tulivuorten äärelle. Kyseinen homma on rikkikaivostyöläinen. Yksi tämmöisistä vaarallisimmista paikoista on Jenin tulivuori Indoneesiassa, missä rikkikaivostyöläiset tekee tätä äärimmäisen rankkaa ja vaarallista työtä. Toi tulivuori tunnetaan myös sinisistä liekeistä, jotka johtuu rikin palamisesta. Vaikka nämä siniset liekit houkuttelee turisteja, niiden taustalla piilee aika synkkä todellisuus. Kaivostyöläiset työskentelee täällä vailla suojaa ja erittäin vaarallisissa olosuhteissa. Jotkut ei käytä edes kaasunaamareita ja on jatkuvasti siis alttiina myrkyllisille rikkikaasuille. Työntekijät aloittaa työpäivänsä usein yöllä, kun ilma on hieman viileämpää, ja kiipeävät reilun 600 metrin matkan päästäkseen tuonne tulivuoren kraateriin. Siellä he on heti rikinhajuisen ilman ympäröiminen, mikä tekee hengittämisestä todella vaikeata. Jenin kraaterissa sijaitsee myös maailman suurin happojärvi, joka tekee ympäristöstä entistä vaarallisemman. Työläiset käyttää yksinkertaisia työkaluja kuten rautoja ja vasaroita saadakseen tätä paholaisen kultaa eli rikkikiteitä kerättyä. No rikkikaasu johdetaan tämmöisten metalliputkien läpi, jossa se muuttuu jäädyttyään keltaisiksi kristalleiksi. Kun kaasut purkautuu, ne synnyttää valtavia pilviä, jotka nielaisee kaiken ympäriltään ja peittää näkyvyyden täysin. Työntekijät joutuukin työskentelemään so siihen asti, että kaasupilvet hälvenee. Yksi työläinen nimeltään Udim kertoi, että hänen isänsä menetti näkönsä pitkäaikaisen rikkikaasualtistuksen takia. Silti hänellä ei oikein ole muuta vaihtoehtoa kuin jatkaa samaa työtä elättääkseen perheensä. Kun tämä rikki on kerätty tämmöisiksi suuriksi keltaisiksi möhkäleiksi, se lastataan pampukoreihin, joita nämä kaivostyöläiset kantaa hartioillaan tulivuoren jyrkkää polkua pitkin alas ja yksi tämmöinen kuorma voi painaa jopa 170 kiloa ilman kunnollisia turvavarusteita kuten tukevia tämmöisiä jotain selkätukia nämä rikkikaivostyöläiset kärsiikin aika vakavista selkäongelmista mitään teknologisia apuvälineitä ei ole tarjolla tämän kantamisen helpottamiseksi. Nämä kyseiset kaivostyöläiset saa erittäin vähän palkkaa. Ansiot on tyypillisesti noin tuhat indonesian rupiaa eli suurin piirtein 0,065 dollaria per kilo rikkiä. Koko tuosta lasta joka vuorelta kannetaan alas suurin piirtein siis noin 5 dollaria. Yllättäen kyllä tämä on yksi parhaiten palkatuista töistä tällä köyhällä alueella Itä-Jaavalla. Työntekijät voi myös ansaita vähän ekstraa myymällä turisteille pieniä rikkikoreja matkamuistoksi. Vaikka työ on siis itsessään todella vaarallista, niin arvaamattomat luonnonvoimat tekee tästä hommasta vielä asteen verran kuumottavampaa. Vuonna 2020 asettunut maanjärjestys johti tsunamin syntyyn tuossa Happo, ja tappoi yhden tämmöisen rikkikaivostyöläisen. Tyypillisesti tuolla Indonesiassa rikkikaivostyöläisten keskimääräinen elinikä onkin vain 50 vuotta. Vaarallisuudestaan huolimatta tämä työ tuskin on myöskään katoamassa mihinkään, sillä rikkiä käytetään monissa arkielämän tuotteissa, kuten pesuaineissa, kosmetiikassa ja jopa sokerin valkaisemisessa. Lampun vaihtaminen kuulostaa ehkä tavalliselta kodin askareelta, mutta kun siirrytään 457 metrin korkeuteen, siitä tulee yksi maailman vaarallisimmista ja hurjimmista töistä. Yksi tällaisen äärimmäisen tehtävän ammattilaisista on Kevin Smith, joka työskentelee Sioux Falls Tower and Communications yhtiössä Yhdysvalloissa. Kevin tekee siis työtään korkeuksissa, joissa suurin osa ihmisistä ei edes uskaltaisi katsoa alas. Hänen tehtävänsä on kiivetä Satoja metrejä korkeisiin lähetys- ja viestintätorneihin ja vaihtaa näiden tornien huipulla olevia lamppuja. Lamppujen vaihtaminen ei ole pelkästään tämmöinen esteettinen juttu, vaan näiden valojen tehtävänä on myös varoittaa lentoliikennettä jotta lentokoneet ei vahingossa törmää noihin korkeisiin torneihin. Schmittin työ tuli laiman yleisen tietoisuuteen vuonna 2015, kun hänen työskentelyään taltioitiin tämmöisellä dronella. Videolla näkyy, kuinka Kevin rauhallisesti kiipeää uskomattomiin korkeuksiin, vaihtaakseen lampun massiivisen TV-lähetysmaston huipulla. Monet ton videon katselijoista eivät voineet uskoa silmiään, kun he näkivät Schmittin tasapainoilevan ohuiden metallirakenteiden päällä Täysin rauhallisena ja keskittyneenä. Tämä kaveri ei käytä siis mitään hissiä tai muitakaan teknisiä apuvälineitä. Matkassa on mukana ainoastaan köysi, turvavaliaat ja omat voimat. Smithin asenne on kieltämättä vaikuttava. Videon myötä hänestä tuli nopeasti todella tunnettu, kun miljoonat ihmiset ihmetteli hänen työskentelyään. Kevin itse oli yllättynyt siitä, kuinka paljon huomiota tämä video sai. Hän kertoi haastattelussa, että ei olisi voinut koskaan arvata, kuinka laajalle tämmöiset videot voi levitä. Toi työ itsessään vaatii huolellisuutta ja tarkkaa keskittymistä ja yksi virhe tässäkin voi tarkoittaa hengenvaarallisia seurauksia. Kevin kiipeää joka kuudes kuukausi tarkastamaan tornit, vaihtaa lamppuja ja tekee muitakin huoltotöitä. Päivän aikana Kevin saattaa huoltaa jopa kahdeksan tornia, mikä tarkoittaa, että hän viettää suurimman osan työpäivästään aika huimissa korkeuksissa. Kevinien nämä korkeudet ei paljon ressaa ja homma hoituu niin rauhallisesti, että välillä voi napata vaikka selfien tuommoisen tornin huipulta. Kevinille maksaa maksetaan 20 000 dollaria per nousu, mikä on kieltämättä aika kiva summa. Ton työn haasteellisuus ei lopu myöskään pelkästään näihin korkeuksiin. Tornit sijaitsee usein syrjäisillä alueilla, mikä tarkoittaa, että apu ei ole nopeasti saatavilla, jos jotain tapahtuu. Ja välillä myös tuulet ja sateet lyö omat haasteensa tähän ammattiin. En tiedä, ehkä tämä lampu vaihtaa, voisi olla sellainen duuni, mitä mä sitten kokeilen seuraavaksi. Kanava-jäsenille on nyt tarjolla video laskuvarjo palomiehistä, joka on myös yksi todella mahdollinen ammatti. Me taas uuden ja totta kai mielenkiintoisen videon parissa. Se on moi.